Tervetuloa täällä pelaaja ja tervetuloa ensimmäiseen videoon, niin näemme pian intron jälkeen. Bullseye. No niin, ja tervetuloa tänne täällä pelaaja 919. Sekoitan aina nuo. Ja tänään alamme pelaamaan ensimmäistä jaksoa Minecraftia ja monia muitakin pelejä kyllä tulee. Uskokaa pois. Mutta nimeksi pistetään nyt vaikka Let's Play. Joo. Otetaan nyt. Ei cheatit, vaan siis bonus chesti. Pistetään tuohon vaikka, että U, T, P. Joo. Mutta joo. Tässä tämä nyt lataa tämän maailman. Ja, mutta joo. Joten kanavallani tulee suurimmaksi osaksi pelailua, tutoriaaleja. No suurimmaksi osaksi pelailua, mutta voi tulla myös spesiaaleja ja unboxauksia. Odotetaan hetki, että nuo junkit lataa. Junkit lagaa. No kyllähän nekin mulla on vähän no voi eer. Ai niin, täällä on näitä uusia ai niin, no. Mitä ihmettä. Tai tämmöstä tekniikkaa. Hidasta. Herranen aika. Miten? Tässä menee ihan hirveen kauan. No. 1.7.2. Ei siinä muuta. Joo, tein tänään intron. Tuon, mikä tuossa nyt vähän aikaa sitten pyöri. Käytin Adobe, vai miten sen lauluttiinkaan, tai edes kirjoitetaan. Mutta Adobea tai jotain vastaavaa, miten se sanotaan, niin jotain Adobea. Ainakin Adobe, vai Adobe, ihan sama Adobe. After Effects ja Photoshopiakin taisin käyttää hiukan. Joo, voisin. Mutta joo, joten sori tästä pienestä lag. En oo vähän aikaa pelannut minua. Vähän tällaista. Mutta joo, tutoriaaleja kaikkiin Adobe, Photoshopia näihin tulee kyllä. Mutta nyt tulee tällaista, että tämä jakso voisi olla semmoista, kun rakennamme itsellemme talon. Otetaan tästä tätä puuta. Siitä ei nyt tuu alkuun mikään hieno talo, siitä vaan tulee sellainen puinen rupu. Jos luulette, että mulla on R, ei ole, äsken tuli tommonen rupu. Mutta niin, R toimii kyllä. Vlogeja voi tulla, jos jaksaa. En ole mikään maailman virkein ihminen. Ja sen voitte kyllä huomata, jos vaiheessa olen tämmönen hidas ja... No välillä kyllä esim. Tänään just kävin isän työpaikalla, siellä mä tän teinkin, kun... Siellä vähän tein juttuja. Kuten Adobea ja vastaavaa. Kyllä mulla tässäkin koneella on Adobe, mutta kun mä nyt jouduin tonne työpaikalle, niin... Se nyt siellä, joo, eikö se ole hieno skini? Mitä ihmettä? No niin, mitä? Se on niin kuin silmät sillä. Kato, näin voi tehdä. Joo, pitää tossa näin. No sama. Tehdä siitä vaan kaikki. Ei herrane aika. No ne. Mitä? No ne. Tehdään talo vaikka nyt. Tossa on hyvä paikka. Aluksi tästä nyt tulee tämmönen vähän pienoisempi. 5x5. Eiks mä oon hyvä matikassa? Joo, koulutkin alkaa kohta. No more joululoma. Eiku mikä loma? Mikä loma tää oli? Joo, joululoma. Kyllä.
Ei taida ihan riittää puut tähän. Voi ei. Videoista saattaa tulla sanotteita. En minä nyt tiedä. Tästä ei saada mikään hirveä pitkä tulla, kun tää eka jakso. Nyt on jo. Saatan pelailla vähän muuta sitten kavereiden kanssa tai jotain. Vitsi, kun on pelkästään kanaa. Aha, joo. Seuraavaksi jaksossa varmaan tulee tehtyä uunia ruokaa. Tää jakso varmaan pärjätään ihan ilman. Getting wood. Nyt vasta. Toi on välillä ärsyttävää, kun toi tuo... No, onhan se silleen ihan kätsä, mutta niinku välillä... Tommonen vaan pop-uppaa tohonleen boing. Hän tai kuka nyt ikinä onkaan sai achievementin nuole lunta. Joo, mulla on nää hyvät vitsit, kato. Voi ei, mun napsutuskin on mennyt ihan jäihin. Joo, ja. Juu, ja käykää katsomassa noita muita pelikanavia, mitä olen nyt merkannut tuonne minun kanavalleni. Siellä on kylläkin vain yksi, mutta en nyt sano sitä tässä. Saat se ihan itse käydä katsomassa sen. Anna, se on, hän tekee semmoitteita samanlaisia Minecraftin pelailupelejä videoita. Kova tyyppi. En ole senkään kyllä vähän aikaa puhunut, mutta ihan sama nyt. Nyt otetaan tätä puuta ja valmistetaan tämä kakkutalo. Mikä talo? Kakkutalo. Nonni. Meni painamaan tuoltakin jotain. No. Mä niin vihaan tätä vanhaa tai siis uutta taktiikkaa. Vanha taktiikka oli parempi. Mitä mä teen? No. Musta tehdä sit myös crafting table ja ovenkin. Ei kyllä taida ihan riittää muuta kuin crafting table. Ai niin. Ei miten tää? Oikeesti. Mä en oikeesti osaa. Mitä hitsiä? Ei button. Oi. Mä en nyt tekee sit semmosen. Joo. Haetaan vielä vähän puuta. Niin saadaan ovi. No kyllä me nyt tosta ovikin saadaan. Meillä on sitä puuta vähän. Akfut. Meneepä sinne, kuule. Tee minulle vähän puuta, poikaseni. Kyllä isi. Miten ihmeessä tää toimii? Oikeesti. Hirveä hidasta craftata. Jos tällaista. Noin ja... Noin. Vammonen. Joten toivottavasti pidit ensimmäisestä jaksosta. Se taisi olla vähän lyhyempi tällä kertaa, mutta se oli pelaaja täällä tällä kertaa. Ja seuraavalla kerralla taas nähdään. Se on moi moi!